Tervetuloa tähän uuteen videoon. Tänään, naiset ja herrat, kerron teille, kuinka saa ilmoitteeksi Mäkkäristä limppari tai kahvia, maitoa, mitä sä haluat niin kuin juomista. Jotenkas, tässä on nopeat ohjeet, okei? Okay? Elikkä, kun Mäkkärillä on semmonen sivu kuin Mäkfeedback, siellä, jos sä oot ostanut jotain, sä menet sille sivulle, sä valitset sun niinku kieli, pistät kuitin numeron, sitten palautat tietysti kaikki jutut, bam bam bam. Sitten sä saat, sit siinä lukee toi, kiitos palautteesta. Sit sä vaan näytät sen kohan kassalle ja sä saat limppari. Mut nyt mä tiedän, te mietitte, oo pitää olla kuitti eli pitää olla ostanut jotain. Mutta sä voit ostaa jotain kerran, sit sä näytät sitä, otat screenshotin siitä lopusta, ja sitten näytät sitä aina. Boom. Näytät sitä aina kaikkialla. Sun ei tarvi ostaa mitään, sä vaan menet sinne kassalle. Ja todistaat sen, että se toimii. Tässä sun video, kun mä menin ostaa. Se näkyy vaan huonosti, mut no, tajutte pointti. Joten joo, siinä mä sain 0.2, mutta siinä oikeesti saa 0.4 toi 0.4 litrasen juomat, eli se mediumi. Mut niin, kiitti, katsoit tän videon, muista jättää tykkäys ja kirjoita kommentteihin, jos oot testannut tätä ja toimiiko, koska tää kyllä toimii. Mut niin, kiitos, katsoit tän videon, muista jättää tykkäys, tilata, ja niin kuin aina, mennään ensi videossa. Moro.